tai ysikin. Kannattaa se silloin, että se on ihan kuitenkin, niin ei se puhutu se. Normaalisti hän on sen hyvä, tai siis oikeasti ammattilaisesti. Tämä tärkeää, niin on nähtänyt painet siinä. Suomessa on aina sinun koko elämä siinä. Yeah.
Espola! Pela oikeeta puolta, hän kuuntelee nyt! Oikee keskikenttä, joka miettii, mutta Jeesan tahtoo. Ei, Leo, on päällä.
Oh!
Ei, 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 ei,